Kristinusko ja kommunismi eivät koskaan kumpikaan tuota tulosta vähittäisversiona. Kristinuskossa äärimmäisyyksiin pyrkiminen on oikein, semmoisissakin määrin, mihin ihminen ei itse pysty. Mutta Jumala, se ainoa oikea, pystyy ja auttaa ihmisen tekemään ihmiselle mahdottomia hyviä tekoja ja hyviä suurelämän muutoksia. Taas kommunismin, siitä näemme vähittäisversiota läpi historian. Myös kommunismin vähittäisversioita näkyy ympäri planeettamaamme nykypäivänä. Tosissaan, kristinusko ja kommunismi ovat oikea tie. Jos me todella kansalaisista, työläisistä ja maanviljelijöistä välittäisimme, ajaisimme kunnon kommunismia, eikä mitään vähittäistä korruptoitunutta sosialistista demokratiaa. Kunnon kommunismi sen täytyy olla. Suomenkin nykyinen sosialistinen demokratia, verotuksia joka paikassa, köyhiltä ja perustuloisilta viedään kaikki rahat samalla kun rikkaat vaan rikastuu. Kansalaisia, työntekijöitä ja maanviljelijöitä varsinkin kohdellaan kuin roskaa. Meidän täytyy parantaa meidän yhteiskuntaa ja vastaus on oikea kommunismi. Kristinusko ja kommunismi ovat vastaus, jotta voidaan totisesti parantaa yhteiskuntamme. Kristinusko ja kommunismi yhdessä on harvoin yritetty kahden todella hyvän aatteen hyvä yhdistelmä, joka todella voisi toimia. Kristinusko ja kommunismi yhdessä todella voisi toimia. Kristinusko ja kommunismi.